Hello, hello. Huomio. Tämä on eka kerta Suomessa. Tämä video ei kannata yrittää kotona. Ei ja kannata. Me päästämme Guinness-ennätykseen. Ja me ollaan tässä 500 kilsa Helsingistä. Just. Ja tässä Syväniemellä semmoinen paikka. Katso, mitä paikka. Täällä ei ole ihmisiä eikä eläimiä, vain me, kaksi musta barbaria. Vain kaksi musta barbaria. Huomio. Nyt me laskemme tää Maki ja Mario bossi nauta teille, mikälaista tää Maki on. Tää ei ole koska Helsingissä, Suomessa, maailmassa yritetty. Eka kerta Suomessa. Nyt me laskemme ja katso vaan. Ja kaikille katsojalle. Kyllä. Ei kannata yrittää tämä kotona. No niin, nyt lähdetään. Haa! Oho. Ja nyt se on se piste. Missä? Kattokaa hei. Ihaa. Ja täällä lähtee 200 kilsa minuutissa. Ja minä muistan vielä teille, että ei kannata yrittää kotona. Ei kannata. Ja siellä on koira, ensimmäinen ihminen tässä kylässä, Kuopiossa, Syväniemellä. Ja täällä on ensimmäinen ihminen. Perillä! Onpa pitkä matka hei. Semmonen. Kato se mäkki tuolla. Guinness-ennätyksen päästämme tästä videosta. Hei, Mario ja isä Mario. Mario Nisa vai mitä? Moikka! Oho.